No edelleenkin mä haluaisin olla maailman isoa vahva. Ja kuka mies ei haluaisi? Kaikki olisi yhtä oikeudenmukaisia, ottaisi teostansa vastuun niin kuin minä, niin taisi tosi hieno maa elää. Mä tiedän, minkälaista olla heikko ja pieni ja köyhä. Tai siis mä sain tarpeeksi siitä. Mä nyt on aika panna sit hanttiin, että se oli joko tai. Se on jo varmaan 17 sanoin, että kyllä mä tästä lähden jenkkeihin. Heti kun mä pääsen tästä paskamaasta. Oh, look at this sight! The Viking from Helsinki, Finland! Mä tiesin, kuka tää kaveri on, ja tommonen läskilässyttää jenkeäs tämmöstä paskaa, että totta kai mä otan haasteen vastaan. Mä sanon, että ei mitään. Tohon vaan, ota kiikot noin. Vedä päällä sitä! Ai ai ai! Siellä oli kyllä pokkasia pakko myöntää. Se kattelui yleensä ja huusi, haistakaa kaikki vittu. Me rukoilemme, pelastettua mies herra, Toni Halme on valittu ase tälle kansalle herra. Aluksen se oli niinku leikkiä, että niinku Tonista kansanedustaja, kunnes leikistä tuli totta. Onko niin, että Toni Halme tekee likaisen työn ja puhuu rumia ja puolueen viralliset puheet, kuten täällä studiossa ovat siistejä? Ei kai me nyt tämmöisiä pelureita sentään ole. Oletteko perussuomalaisille pelastaja, lähes jumala, kuten Vennamo aikanaan? Mua ei voi verrata fasisteihin eikä rasisteihin eikä myöskään Vennamoon. Toni sanoi joskus, että jos hänen hauikset pienenee, hänen pää ei kestä sitä. Kärähdin huumausaineiden käyttörikoksista. Miten kommentoit asiaa? Tuli vähän mokailtua. Se on ollut se hetki, kun mä oikeasti ajattelin, että kaikki päättyy nyt. On oikeastaan aika vaikea sanoa, että kumpi on kovempi homma, menestyminen vai lopettaminen.